Hello, hello, hello! Meitsi on pakpää. Nyt on sellaista kauhupeliä kuin House of Celestina. Tai jos Slenderina, vaan Celestina. Eli onko Granny Crewlla toinenkin lapsenlapsi tai Slenderinalla tytär? Ja by the way, tällä pelillä on surullinen tarina. Mä latasin tän eilen. Tänään, ennen kuin mä rupesin kuvaamaan, niin mä tsiikasin, että mä löydän tän linkin vielä, että mä laitan sen videon alle niin kuin aina. No mä en voi, koska tää peli on paistettu, eli Grannyn kautta Slenderinan tekijä löysi tän ja pam pam pam! Se laittoi sen roskikseen, mutta no! Mulla on tää peli! Hehe, joten let's do this! Hän ei pysty poistamaan niitä tietokoneelta, mutta niin, mä... Niin? Aha, ei muuta löytää kukaan Celestina ja miksi mä oon hänen talossansa ja onnea. Thank you, thank you. Tämä hiiren sensitiivisyys on todella shrubaa. Mä en pysty painamaan asetuksia, vaikka se nappi on tuolla. Okei, mun pitää löytää avaimia. Mutta on semmonen olo, että mä asuin kummituslinnassa. Mä en voi juosta tässä pelissä. Ei, siellä on meidän eka key. Puzzle one. Mitä mä nappaan ton keyn? Oo, sensitive, jaa. No mä löysin sensitivyn, mut mitä mä otan tuon? Mitä löytää key, millä mä nappaan? Aa, välilyönti! Oh my god! Oh my god, huikauhia! Okei. Okay. Ensi kerran kun mä näen sen, mä yritän katsoa sen feissiä. Mä en kuollu. Mulla ei oo HP:tä. Alright, you are so creepy deep. Sä oot vähän Granny Crewlta, by the way. Press space. Mä painoin spacea. No niin, open se sammi. Ja pidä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 
takia, mutta mä en enkä. Täällä on tapahtunut ketsuppipailut. Täällä on paljon ketchupia kaikkialla. Ja mitäs? Ketsupilla ei oo rajaa. Tollaan disco. Tää tottis vaan disco musaa tolle pikselille, joka ei toimi. Okei. Okay. Tää tie menee nytten. Täällä on vielä tällainen. No, unna. Oi, sä oot kauhean näköinen. No, ei siis millään pahalla, mutta you are so beautiful. Oh my god, sehän on ilmiselvä kreni. Okei, mä oon kananlihalla täällä. Siellä ovi. No mä en oo ehkä menossa tänne vielä. Tää on niinku superhidasta, mä täällä siellä niinku... Etkö, niin minä mä oon myös, niin mä oon myös tänne. Niin katso vaan, mikä tää paikka on. Vai edis? Aina vaan tynnyreitä. Oh my god! Grannyn äitispaida, tai tämän lemmikkispaida. Oh my god! Press the space. Mä sain tänkin auki. Tää on liian iso tää hold. Tää on too big for me. Noin, mä sain senkin. Oh my god! Hello! Oh, mä säikäin. Ai mun jalka. Au, mä tein niin ison liikahduksen, mun jalka on nyt kipeä. No täällä on linnuhäkki. Okei, tämä viittaa Granny Crewhun. Ja joo, mä osaan opeta, mä pelottaa se hämähäkki itse asiassa, kun se käytti mut viimeksi, kun tällä oviaukko. Älä please sekyttele mua enää. Eli mitä mä huomasin tätä pelistä, että aina kun mä otan avaimen... Okei, mä perun puheeni. Mä perun puheeni, se ei tukaan, kun mä otan avaimen. Oh my god, this is so creepy, deep, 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 mä en kaipaa spaidaria mun naamalleni. Mä en kaipaa mitään mun naamalleni, hui kauhia. Tää on niinku, hei, mikäs? Mikä? Hui kauhia, mikä se oli? Oikeesti, mä en tiedä, tää peli on silleen pelottava. Mä oon vaan niinku, mä painoin vahingossa. Mä painoin vahingossa kuuta äsken. Mut niinku, tää ei oo millään tavalla silleen pelottava. Mutta tää on niinku silleen niinku, you know, kun sä tiedät, että sä voit säikkyä. Mikä tää on? Ai, se on sittenkin joku kerättävä esine. Jaa, no ehkä mä sitten otankin sen täältä seinältä. Mitä nää on? Ne on palapelipaloja. Mä oon missannut niitä varmaan muutama, kun mä luulen, että se on pikseliä.
pikselibugia tai silleen. Ahaa, kello on pysähtynyt. Mulla on 2 puzzlea suoritettu. Mitä? Mikä juna siellä oli? Mikä juna täällä oli? Täällä on tauluja, jotka on sutattu. Mä luulin, niin pitäisi ottaa näitä kuvia, mutta ei. Alright. Mulla on jo avaimen avainta. Hei, tuolla avain. Jaa, täällä on... tää on sitä viestä Slendrina-pelistä. Okei, mun pitää löytää niitä paloja. Jaa, se tuu tolleen liukuen. Eli mun pitää löytää 6 palaa ja mä oon löytänyt niitä 2. Hetko, täällä on ovi. Eli vielä puut... Okei, toi ovi on viimeinen ovi, sitä ei saa auki avaimella. Mikä? Mä näen omiani. Sulla on kotoisa vessa. Hyi kauhea. Mä en voi vetää sen vessaa, se on varmaan tukossa. Mut okei, mun pitää siis... Niin, mun pitää löytää niitä paloja ja mä en ymmärrä, miten se saa joka kerta, mutta onko se ääni vai mikä se on, mutta joka ikinen kerta mä säikähdän. Mä en tykkää kääntyä tässä pelissä, mä joudun käymään joka huoneen läpi uudelleen, I don't like jos. Hoi tuolla! Mä kuulin äänen, että sä oot siellä taas. Tai sä olit, et sä enää oo. Okei, mulla on 3, mä tarvitsen vielä 3. Tai en mä tiedä, mikä toi juna ääni on, mutta joku juna ääni se... Mä rupeen pian moonwalkkaamaan täällä, kun sä oot noin ahdistava. Niin et miten sitten suu pannaan, kun mä moonwalkkaan täällä, enkä käännäkään enää naamaani suhun päin. Mun ääni meinaa mennä, kun mä säikähtän niin monta kertaa. Pitkä käytävä. Älä tuu mun naamalle, tämä on pitkä käytävä, mä en voi juosta. Tää on niinku, Oh my godi! Okei, täällä ei oo mitään. Really? Onks tää oikeesti turha tämä ei oo turha käytävä. En varmana käänny. Sä saat olla siellä mun selän takana, jos sä sinne tulit. Mä tarvitsen vielä joku sen. Onks täällä takana jotain, kun tää on näin ulkoisesti tässä? Mä en uskalla kääntyä. Okei, se ei ole siellä. Wow, sä oot siinä! Se ei ole siinä, mutta se on kuitenkin siinä. Jaa, täällä on 1. Ja sit mä tarvitsen vielä 1. Mä en käännä naamaani suhun päin. Okei, mun on pakko kääntää naama siihen päin. Okei, se ei tullut. Okei, ei tullutkaan. Oh my! Mä en jotenkaan odottanut, että tulet sieltä, vaikka sä tulit sieltä. Täällä se on piilossa koko ajan. Mä oon siis kiertänyt koko talon ympäri varmaan 50 kertaa ja silleen, mistä se on? Mutta okei, nyt mun pitää taas löytää se paikka, missä on se ovi ja sitten I'm out here. Älä tupli säikyttele mua. Eli täällä näin. Meillä on tämä ihana avainkaappi. Noin. Beautiful! Mikä spider? Aha, minä olen Celestina, 34 vuotta, mä olet sä oot nuorempi. Mä asun täällä yksin. Sillä oli lapsi, mutta se lapsi kuoli. Kun se oli pieni, sen vanhemmat hylkäs sen. Ja sitten minun lemmikkini Lilit ja minä olemme täällä. Mutta Lilit on tyhmä. Minä haluan olla yksin. Eli kaikki ihmiset, jotka on sen pihalla, niin se nappaa ne tänne ja lukitte heidät tänne taloon. Tai niinku huoneeseen, mistä ne ei niinku voi paeta. Ja sitten se aina leikkii niinku sen uhrien kanssa. Ja sitten se on aina vihainen, kun me halutaan karata täältä. Ja onks toi sun lemmikki? It's so cute! Se on tosi kauhea. Mä en uskalla kääntyä. Hetkonen! Game. Mun takana on joku. Mun takanani seisoo joku, mä en päästä taaksepäin. Really? Tästä tulee jumpscare. En mä halua kääntyä, kun mä tiedän, että mun takana tulee jumpscare. Okei, nyt! Hello, you're so beautiful! Okei, mähän sanoin, että mun takana on jumpscare. Mähän sanoin! Mut on niin, open the door, but... Häh? Game? Pitäis mun päästä ulos täältä? Okei.
Mä luulin, että mä pääsen ulos täältä. What? Aa, musta tuntuu siltä, että tätä ovea ei edes saa auki, koska katsoo näin. Niin tonne pukisesti näkee, että siellä ei edes oo mitään. Mut hää, eihän se voi tähän loppu. Pakkohan täällä on olla joku avain tai joku vastaava. Mä pitää tsiikaa, onks täällä avain? No mitäs tehdään silleen, että... Mä epäilen, että tää peli loppu tähän, koska mä en sanonut mitään avainta tai mitään, joten... Kokeillaan silleen, että kun se tulee, voiko se tappaa mut, koska mä tiedän, että teitä kiinnostaa, mua kiinnostaa. Mitenköhän mä saisin silleen, no mä menen silleen nurkkaan ja käännän naamani näin, niin eikö se tuu sieltä. Jos tuut mun takaa jostain kumman syystä nytten, niin mä huudan. Eikö? Okei, sä oot siinä! Kill me! Okei, se oikeesti tappaa mut. Okei, game over! Ei se itseasiassa oo. Mä pääsin se jo läpi, koska tätä ei voi päästä läpi ilmeisesti, mutta no! Toivottavasti kuitenkin tykkäsitte, muistakaa painaa Mattin Mattiasta tuossa kanavalla, muistakaa painaa tilasnappulaa ja käykää ihmeessä tsiikaamassa myös kaikki Slendrina, Granny Crew jaksot ja tälleen. Mä en tiedä miksi sanon aina videon lopussa, mutta toivottavasti te katsotte tänne asti ja kuulette tän. Mutta anyways, jos te tuossa kanavalla, muistakaa painaa tilausta, jos mä en sanonut sitä jo, ja tältä erää saisi moikkaa!